ajetaan reilusti pohjoiseen ehkä tänään, jos me ollaan pari yötä siellä seuraavassa paikassa, missä ollaan. Kemijärvi, siinä on kappelia ja kirkkoa. Tän onhan jotain mukavaa. Olisikohan toi ollut nyt sitten Kemijärven, tai on se nyt Kemijärven kirkko, mutta onko se vanha kirkko? Tai sekin, sitäkin se on vanha kirkko, mutta onko se Kemijärven vanha kirkko? Onko täällä uusi kirkko ja vanha kirkko? Ei voi tietää, mutta kirkko joka tapauksessa Kemijärvellä siis ollaan. Ja tästä huudellaan läpi. Kohta alkaa droonilennätys. Aika mahtavan näköinen maisema. Siellä se on. Huomenta Ivalosta Rahajärven rannalta. Eilen ajettiin tosiaan Riisitunturilta tänne Ivaloon ja tänään olisi tarkoitus jatkaa matkaa Nuorgamiin ja en tiedä jäädäkö sinne vai mennäkö eteenpäin. Riippuu vähän minkälainen paikka se on.
Kello on nyt 7:30. Sanna nukkuu vielä. Mä heräsin tuossa 6:30 ja kävin vähän lentää dronella tässä ympäristössä. Mä alan tässä vähän editoimaan videoita ja katsotaan milloin toi Sanna nyt herää. Eilen satoi illalla täällä vettä koko aika ja nyt näyttäisi olevan ihan nätti auringon nousu ainakin tähän aamulla. Mutta mä jatkan tästä editoimista, niin katsellaan miten tää päivä etenee, kun tässä päästään kohta aamiaisen tekemiseen. Käytiin pyörähtämässä vähän auton ympärillä lenkillä ja tuli tällainen lenkkisaalis. Et ihan kiva homma. Tänä vuonna ei olekaan tatteja löytynyt, on löytynyt vaan kanttarelle. Niin nyt tuli sekin asia korjattua sitten mukavasti, niin saadaan vähän tattirisottoa ja tattikastiketta. Ja kuka tietää, mitä herkkuja näistä syntyy. Niin kyse on siis herkkutateista. Nimenomaan. Tämä yksilö on kaikista huonoimmassa kunnossa, mutta tässä on erittäin hyvä jalka. Niin mä säästän nyt tämän toistaiseksi niin kauan, kun mä saan tämän viipaloitua, että mä näen, mitä tämä on syönyt. Mutta noin muut on aivan täydellistä. Mä voin tästä vaikka esitellä itse asiassa yhden tämmöisen yksilön, mikä on niinku... Että nyt tuossa on vielä vähän tuommoista hiekkaa, mutta putsotaan enemmän sitten. Mutta aivan täydellinen. Ei tarvi edes pillistöä poistaa, että senkin voi käyttää hyväksi, kun se on niin hyvässä kunnossa. Nyt on sienet perattu ja päästiin lähteä jatkaa matkaa. Eli nyt mennään sinne Ivaloon hakemaan Ivalon Euroniksesta. Sinne mä oon jo varannut yhden USB-kovalevyn, tuollaisen pariterasen. Nimittäin olisi loppunut reissun kuvaamisen tähän, jos ei olisi löytynyt lisää kovalevyjä, minne sitten tunkee noita materiaaleja. Että Ivalon kautta ja sitten Nuorgamiin. Näin me mennään. Tää on nyt sitten kolmas ylitys tälle sillalle. Eli eilenhän me jo tultiin tästä kertaalle ohi, mutta tosiaan oli pakko hakea yksi kovalevy lisää. Niin taas käytiin Ivalossa, mutta nyt on vähän parempi keli vielä kuin eilen. Tiedätkö, sä oot ihan musta tässä kuvassa. Aika jees. Inari. Joo, nyt ollaan sitten Inarin keskustassa. Oitetaan tai ajetaan läpi, voisi sanoa. Sitten seuraavassa meillä on edessä Utsjoki, eiks näin? Joo, on. Nuorgam on meidän loppu. Tämän päivän etappi. Täältähän tulee oikein asuntovaunuja ja autojen kavalkaadi. Täytyy sanoa, että on ollut paljon. Enitenhän täällä tietty näitä asuntoautoja ja vaunuja on kuin tavallisia autoja. Oh. Niin tässäkin 5 sekunnin matkalla meni 7 vastaan vai 5. Aika jees. We'll be right back.
Ei tää huono maisema täskään ole. No ei oo. Aika makea toi kallio tossa vierellä. Nyt tulee mieleen joku sellainen Italian mesta. Joo. Aika mahtavan näköistä. Tosta tonne. Se tuvat. Vesentiöt pistää. Mä yritän olla kuvasta pois. Näytät varmaan tosi viisaalta. Täällä Nuorgamin keskustassa, että käytiin tuossa K-kaupassa äsken ja oli muuten makea lihatiski. Ja nyt me lähdetään tonne Nivajoen camping vähän takaisinpäin ja mennään sinne yöksi. Jees, eli Nuorgam on nähty ja itse asiassa ajettiin tässä Nuorgamin ohi. Vedettiin ihan rajalle ja just ennen rajavartijat käännyttiin ympäri. Eli ollaan käyty kyllä niin pohjoisessa kuin Suomeen, vaan nyt pohjoiseen pääsee. Että nyt mennään tosiaan tuo Nivajoen kämpingille ja ollaan siellä nyt työ ja katsotaan sitten, meidän täytyy katsoa, että toimiiko toi meidän netti täällä vielä, toi iso auton reititin, DNA-reititin, niin me saadaan huomenna ladattua sitten perjantain kesäsuomisarja, niin et pitäis meidän painaa nyt sitten takaisin vähän sisämaalle enemmän, mutta katsotaan. Mut nyt tänään mennään nyt tonne Nivajoen campingiin ja yllätys, aletaan grillaamaan. Ei oo pari päivää kyllä grillattukaan. Vihdoin ollaan täällä Nivajoen campingillä, eli tultiin tosta Nuorgamista 13 kilometriä noin suunnilleen tänne Utsjoelle päin tietä. Ja laitetaan grilli tohon lämpöseen. Käytiin siinä Nuorgamin kaupassa, oli tosi hyvät lihatiskit tosiaan ja sieltä oli niin hyvän näköistä antrekoota, että oli pakko ostaa. Ja viinikellarista tuli kaivettua tällainen Baron de Ley, espanjalainen Riohan alueelta. Baron de Ley Reserva, oikein maukas viini ja toimii ton grillilihan kanssa, kun nyrkki silmää. Ja jes, ei muuta kuin laitetaan grilli pöhisemään. Täällä on sen verran viileä, että grilli saa vähän aikaa lämmetäkin, koska meillä on lämpötila täällä nyt noin 5 astetta plussan puolella. Niin hetken ottaa tietty, että grillikin lämpenee. Mutta kyllähän se tosta. En jaksanut tosiaan ottaa jalkoja edes esiin, että sen verran laiska, mutta no. Se lähti ihan hyvin käyntiin sit kun lähti. Oli vähän kerännyt kaasua alle. Joo, yleensä ei kannata tollaan tehdä, että kannattaa sammuttaa ja päästää kaasut. Mutta hei, eihän siinä. Hei, mä haluan tietää, että sytytät sä grillin aina toi kansi kiinni. Siis aina kansi kiinni. Aha. Silloin joo. Mutta yleensä se pitää se ykkösellä tai kakkosen lähteä, muuten pannaan sitten kaasuhanat taas kiinni ja avaa kansi ja tuulettaa ja laittaa uudestaan se, että ei nyt ihan tällä lailla. Mutta siis kaasi aina kiinni, silloin nimenomaan se lähtee helpommin käyntiin. Jos sä vaan käynnistät sitä vähänkin tuulisella säällä vaikka, niin kansi auki, niin kaasut lentää taivaan tuuliin. No, ei se mitään. Siellä on grilli vielä hengissä ja tossa on mies vielä hengissä. Mullakin pipo vielä tallella. Kaikki hyvin. Hymer pipo. Hymer sukat. Mitä näytä uudelleen? Hymer sukat.
Joo. Ne on niin hyvät. Joo, täällä se kato lämpenee grilli ja kohta laitetaan. Mä ostin itselle 500 gramman pihvin, nam nam. Sen ei pääse massu pienenee. Sen hinta oli 9,99 €. Niin, halvalla sai. Etkö ostanut tasan 10 pihvi? No, mä näytin vaan, että noin paksu. Niin. Ja se leikkasi. Noniin. Tota, mutta kyllä mä nyt uskon, että hyvä hyvän on. Näköistä oli kyllä. Kyllä, oli tosi hyvän näköinen lihatiski, vaikka sanovat, että vasta nyt. Eli tota, huomen yöllä kello 12, kun lauantaina 19 päivä, niin tota, silloin aukeaa rajat. Niin tänne tulvii sitten norjalaisia ostamaan, niin tota, ne myy itse asiassa kruunuillakin. Tuosta oli, hinnat oli myös kruunuina. No. Niin tota, täällä on hinnat todella kohillaan. Et toi antrikooki, se oli Atrian tosi hyvän näköistä antrikoota, niin 19,90. Siis voisi kuvitella, että tämmöisessä paikassa niin hinta voisi olla vaikka mitä, mutta ei. Ja sitten ostettiin tosi tota, noin marmorista ulkofilettä, niin 24 € kilo. Siis hinnat niin kohillaan. Lohi, mikä veikkaisin, että on nyt tosta ihan takana olevasta joesta noukittua. Niin, Tenojoesta. Niin, onko tämä kohta nyt Nivajoki? En mä tiedä. Sitten kerrotaan Nivajoen. Tämä on varmaan Nivajoki. Ja sitten Tenojoeksi muuttuu. Joo, jotenkin, ei me näistä joista menee, mitä tiedetä. Tota, katsotaan kartalta. Mä oon kuvitellut, että on koko aika Tenojokeen. Mutta niin mäkin. Tota, mutta kämpingin nimi on Nivajoen kämpi. Nimi on Nivajoen kämpi, en tiedä miksi. No sen... Mutta oli miten oli, niin luulisin, että tuosta joesta se on nyt otettu se lohi. Ehkä, en tiedä, voi olla, että on ihan vääräskin. Mutta kilohinta oli 19,90, mikä mun mielestä nyt ei ole paha hinta. Että, niin. Et, tota, joo, mutta tämä tästä. Kohta me aletaan grillaa. No niin, näytäpäs nyt sun pihvi. Joo, siis. Ota, mä menen vähän lähemmäs, mä näytän oikein koko pihvi. Tän näköinen ja hyvä paksunen. Joo. Piffi, että tota noin. No, melkein lautane. Joo, kyllä tuo kelpaa tuosta niin. Täräyttää. Herra pistää hyymäripipossaan sitten pihvin pörisemään. Eipä siinä. Niin, niin. Vitsit on ollut kyllä hienoja maisemia ja sitten tää niinku värit täällä tosi hyvä. Ja sitten on, vaikka vähän niinku eteläskin, kun tulee sitten, kun ruska sinnekin tulee ja lehdet värjäytyy. Tavallaan ihan samalla laillahan ne siellä värjäytyy, mutta tämä maisema ja sitten nämä puut, kun nämä on tätä... Kasvusto on niinku erilaista kuin meillä. Niin, mitä vaivaiskoivuja nämä nyt on, kun nämä on tämmöistä matalaa... Niin ja jotain käkkärämäntyä. Niin. Niin kyllä se sillä tavalla sitten se maisema on niinku täysin erilainen. Että kattokaa muuten miten, miten hieno tota, taideteos tuli mun viinilasista ja heinäjutusta. No niin. Aika jees. No. No mitäs käännetäs nyt? Mitäs? Vähän mitäs? Ympäri. No, Sanna on talvivarustuksissa. No se ympärikääntö oli ainakin tosi nopea. Niin, no, talvella ollaan talvivarustuksessa. Täällä on kylmä. Terveisiä vaan Arikolle. Täällä on kylmä. Eli tota, topparotsissa ja viinin voimalla. Ei, no ei sentään. Yksi ensimmäinen lasi ja ensimmäinen huikka piti maistaa, että viini on kunnossa. Joo. Matka oli erilainen, mahtava. Me kuvattiin siellä myös matkan varrella dronilla aika makeita vetoja, että niitä varmaan tässä kohta pyörii jossakin. Niin. Ja sitten ei me ollaan... tässä pyöri, ei mutta... ehkä tässä pyöri, mutta pyöri siis... on matkan varrella. Pyöri on matkan varrella. Niin ne oli niitä makeita vetoja siellä matkan varrella. Jees, ja tota noin, niin tässä me ollaan tämmönen pieni kämpingi, eihän tää kovin iso, mitähän tässä olisi paikkoja. Niin. 10, 15 ehkä. Ihan näköinen kuitenkin. Niin, ja mökkejä sitten, ja tuossa on toi joki tosiaan menee tuossa vieressä, nyt kun on ilta, niin ei hirveän hyvin näe, mutta... Ei olisi meidän sarja, jos ei siinä grillattaisi. Me ei ole moneen päivään päästy grillaamaan. Siis ollaan syöty herkullisia kaikkea muita juttuja, mutta tota, nyt grilli ja kunnon grillipihvi. Ai että, pakko vielä näyttää tämä kypsyysaste. Moni kauhistelee, että punainen, mutta se on täydellinen rosee. Ai että, ja toimii tämän viinin kanssa ja salatin kanssa, kun nyrkkisilmää. Mä kuulin sellaista hyräilyä vähän. Tämmönen pieni tunturi nousu, niin sykkeet alkaa nousta. Varkamme on tässä meidän takana ja auto on siinä jossain puolessa välissä kai. Ollaan nyt tässä